Ampuja hyökkäsi Jokelan kouluun. Katarina Juselius oli yksi lapsista, jotka jäivät luokkaan loukkuun. Hän oli vasta 13-vuotias oppilas marraskuussa 2007, kun Pekka Erik Auvinen käveli Jokelan kouluun ja surmasi kahdeksan ihmistä ja lopulta itsensä. Katarina on nyt tänään täällä. Tervetuloa. Kiitoksia. Kerro tuosta keskiviikkoisesta, marraskuisesta keskiviikosta 2007. Se oli sumuinen ja menin kouluun ihan niin kuin normaalisti. Ja muistan, että aamulla itse asiassa sitten, sitten myöhemmin menehtynyt rehtori käveli mua vastaan ja avasin hänelle oven ja sanoin huomenta. Ja silloin kun tämä ampuminen alkoi, niin me oltiin kotitalousluokassa ja juuri tämä rehtori kuulutti, että nyt on vakava tilanne, että kukaan ei saa poistua luokista, ovet kiinni ja mä muistan, että hänellä oli semmoinen hätäinen ja jotenkin pelokas ääni, mutta me ajateltiin luokassa, että no, tämä on joku Tsernobyl. Ja sitten pikkuhiljaa alettiin saamaan, silloin oli niin tekstiviesteitä kännykät, 2007 ei ollut somee, mutta alettiin saamaan siis viestejä, että koulussa on ammuttu. Ja ei, ei, ei me eka uskottu sitä tietenkään, ja muistan, että mä olen lähettänyt äitille viestin että täällä kuulemma ammutaan, ja pitkän viestiä loppuun mä oon laittanut, että entä jos mä kuolen. Ja joo, sitten äiti tuli tota, koulun eteen odottamaan, että milloin tytär, tai tuleeko tytär edes ulos koulusta, koska kaikkia lapset eivät sieltä kuitenkaan elossa päässeet ulos. Te piireskelitte siellä kotitalousluokassa, mm -hmm. ja tota, sun yksi luokkakaveri sai viestin. Joo, siis ne yhteydet oli vähän poikki, että välillä saatiin viestejä, välillä saatiin puheluita ja siis esimerkiksi mun yksi luokkakaveri sai viestin, että yksi meidän toisen luokkalaisen veli on kuollut siellä ammuskelussa ja mä muistan jotenkin, että tavallaan silleen kun ihmisestä tulee semmoinen kylmä, kylmä valtaa koko kehon, niin mä muistan, että se meni mun läpi ja kaikki oli ihan hipihiljaa, me oltiin siis pulpettien alla silloin piilossa. Ja mä vaan muistan, että mä, mä olin siellä, että ei, ei tämä voi olla todellista. Mm, mitä, se Ampuja oli siis noin 10 metrin päässä teistä, että se ammuskeli siellä jossain, jossain ruokasalissa. Joo, ruokasalissa, sanotaanko 10-15 metrin päässä. Ö, ja hän on myös ampunut, mä oon sitten myöhemmin ö, katsonut niitä dokumentteja, niin hän on ampunut myös meidän viereisen luokan oven, mutta en tiedä miksei jo. Me, meidän luokan oven, koska meillä oli siis lasinen öö, ovi, että siitä olisi tavallaan ollut helppo päästä sisään, mutta onneksi ei ole sitten tullut meidän luokkaa, Mutta joo, siinä lähistöllä muistan, että kun me ollaan, meidät on pelastettu sieltä karhuryhmän avulla, niin mä muistan, että mä oon juossut sen ruokalan ohi ja muistan ikuisesti, siinä on niin kuin ammuttu neljä luotia, jotka on vähän semmoinen kolmion muodossa. Sitten kun mä juostin sieltä, mä vaan mietin, että, että onko se jossain, tähtääkö se mua. Ja mä juoksin vähän silleen siksakki, että oli semmoinen ajatus, että se ei ainakaan pysty muhun ampumaan, jos mä jotenkin mm. liikun. Ja etteikö te mennyt sitten jossain vaiheessa johonkin toiseen luokkaan sun parhaan kaverin kanssa? Tai jotain joo, ja... joo, siis siinä oli semmoinen, että meillä oli kaksi kotitalousluokkaa, me oltiin ekassa. Ja mä tunsin sen koulun aika hyvin, kun mä pelasin siellä korista ja sitten me oltiin kavereiden kaverilähkö menty vähän omille teille siellä koulussa, niin mä tiesin, että siellä toisessa luokassa on hätäpoistumistie. Ja jossain vaiheessa joku on siis koputtanut meidän oveen tai juossut siihen oveen. Ja mä ajattelin, että okei, nyt se tulee sisälle ja mun ajatus oli, että pakene. Ja muistan, että menin se toiseen luokkaan, vedin mun kaverin mukaan ja muistan, että mun kaveri alkoi niin kuin, tavallaan hyperventiloida. Ja se oli silleen, me kuollaan, me kuollaan, me kuollaan. Ja muistan, mä hakkasin hänen selkään, mä olin Sun pitää olla hiljaa, että jos sä puhut tai pidät ääntä, niin se ainakin löytää meidät. Mä muistan sen oh, niin kuin ikuisesti ja mä ajattelin, mä muistan silloin, mä viitoin mun muita luokkalaisia, että tulkaa tänne, että täällä on niin hätäpoistumista, että jos hän tulee sinne luokkaan. Mut onneksi ei tullut sitten meidän luokkaan. Mutta sä näit sitten jotain sun koulukavereita, jotka oli siis ikkunoista pelastautuneet. Joo, siis se oli aika lailla siinä alussa, kun tämä kuulutus oli tullut. Mä oon ymmärtänyt, että Auvinen on mennyt yhteen luokkaan, missä on siis ollut yläasteikäisiä, ammuskellut siellä, mutta hänen targetti, targetti ei ollut yläasteikäiset, vain lukiolaiset. Ja mä oon ymmärtänyt, että he ovat hypänneet luokasta ulos. Ja mä katsottiin silloin sieltä luokasta, että minkä takia on juoksee, miksi osa nilkuttaa, että oli loukkaantuneita. Öö, mutta tämä oli ihan siinä aika lailla alussa, että se, se sai semmoisen fiiliksen, että jotain on tapahtunut. Mm. Miten tuo vaikutti sinuun ja sun luokkaa tai koulukavereihin? Öö, no, mä voin oikeastaan puhua lähinnä itsestäni, miten se vaikutti muuhun. Pelko, siis se oli ehkä ykkönen, että kaikki kovat äänet, palohälytys, oli, silloin kun tämä tapahtui, niin palohälytys oli päällä siellä käytävillä, niin semmoinen tietty palo hälytys saa, vaikka mä saatan alkaa siis itkeä ihan vieläkin. Et se, on, se on tosi semmoinen trikkeröivä ääni. Ja ehkä pidemmällä aikavälillä niin sit aloin vähän etääntyä kavereista. Äh, se ilo ehkä katosi musta, mikä, mikä mulla oli silloin nuorena. Ja sit pikkuhiljaa muutin pois Jokelasta. Muutin ihan pois Suomesta, koska Jotenkin halusin vaan kieltää semmoinen, että ei tämä ole tapahtunut, että mä haluan uuden elämän, uuden identiteetin. Mutta tiedän kyllä koulukavereita ja muita koulusta, että no, jotkut eivät ole nähneet vaikka tätä päivää ja on ollut niinku tosi pahoin mielen terveyden ongelmia. Mm. Saitteko te koulusta mitään apua koulun kautta? No, ei oikeastaan, että... Meillä oli, me mentiin, kun koulu remontoitiin, niin oltiin Heurekassa ja sea Lifeissa käymässä, että vähän sai jotain muuta ajateltavaa. Ja kerran joku kriisityöntekijä puhui meidän luokan kanssa niin kuin yhdessä, mutta en mä ainakaan ollut missään kenen kanssa puhumassa sen jälkeen. Mm. Mikä olisi ollut kyllä ehkä ihan hyvä, koska ei välttämättä lapsi osaa myöskään hakea apua tai tuollaisessa tilanteessa, mikä on täysin uusi. Niin, no ei tietenkään tuossa tuon ikäisenä. Mm. Mutta hei Katariina, kiitos. Siirry, siirry sinä tähän tuota toiselle penkille, niin Ota otetaan lasin. meidän Avaihto. asiantuntijat mukaan ja jatketaan keskustelua heidän kanssaan. Ja nyt paikalle liittyy Non-Fighting Generationin toiminnanjohtaja Tuija-Leena Purjo ja Mieli ryn johtava psykologi Franz Horneman. Tervetuloa teille. Kiitos. Okay. Niin, Tuija kun minä juttelin sinun kanssa tästä Viertolan kouluampumisesta, niin sanoit, että tämä ei tullut sinulle yllätyksenä. Minkä takia ei? Ei tullut yllätyksenä, koska nuorten tämä väkivalta, niin se on lisääntynyt aivan valtavasti. Ja, sekään ei yllättänyt, että siellä oli 12-vuotias, koska meilläkin on nuorimmat ohjattavat on vuotiaita Kyllä. Ja siinä niin ei tosiaankaan yllättynyt, että se mitä tuolla kouluissa ja kaduilla ja toreilla tapahtuu, niin se on aika hurjaa menoa. Kyllä, ja Non-Fighting Generations siis tekee töitä väkivaltaisten lasten ja nuorten kanssa. Kyllä. Mites niin, tosiaan 12-vuotias tekijä ja 12-vuotias, äh, 12-vuotiaat oli nämä uhrit myöskin, niin mitä ajatuksia tosi nuoria? No ennen kaikkea sehän on siis äärimmäisen järkyttävää, että mm. näin on käynyt. No... Kyllä, olen samaa mieltä siitä, että kun meillä on näitä indikaattoreita, tietoa siitä, että nuorten pahoinvointi laajasti on lisääntynyt, niin en voi myöskään olla täysin yllättynyt siitä, että tällainen tilanne on päässyt käymään. Mm. Sinä sanoit, että Mieli ry ä, tunnistaa sen, että nuorilla on mielenterveyskriisi. Kyllä. Miten se näkyy? Me olemme tosiaan vuodesta 2022 valinneet puhua siitä, että Suomessa on mielenterveyskriisi. No se näkyy hyvin no, monella tavalla. Nuorten, ta nuorten mielenterveyskriisi? kyllä. Se näkyy monella tavalla. Ehkä se konkreettisin on se, että Mieli ry koordinoi Sekasin chattia, jossa on mukana muitakin järjestöjä. Ja siellä me nähdään tasaisesti sitä, että kuinka nuorten pahoinvointi ja yhteydenotot lisääntyvät. Esimerkiksi itsetuhoiset yhteydenotot, niissä on tapahtunut noin 20 prosentin nousu vuodesta 2022 vuoteen 2023. kyllä tämä on ihan... ihan todella suuri ilmiö, mikä, mikä, näkyy yhteiskunnassa ja silloin se vaatii myös yhteiskunnallisia ratkaisuja. Niin. Miten teillä näkyy tämä nuorten pahoinvointi? Se näkyy sillä tavalla, että meillä on vuodessa 2019 niin 200 prosentilla yhteydenotot lisääntynyt. Ja se näkyy myös sille, että nämä nuoret, jotka tulee ohjaukseen, niin heillä on entistä enemmän niin monimutkaisempia ongelmia. Ja siellä on näitä nuorempia mukana, sitten myöskin näillä, että siellä on yläkoulukäs vähän vanhempia, niin on tosiaan niin kuin monenlaista, että siellä ei ole yhtä tekijää heillä taustalla, mm -hmm. että mistä se väkivalta johtuu, vaan siellä on niin kuin monenmoista tekijää niin perheissä kuin identiteetissä ja arvoissa ja Mm -hmm. semmoisia tekijöitä, että mitkä kasaantuu tietylle nuorille. Kyllä. Kun puhuttiin Tujelena sinun kanssa taustaa haastattelussa, mm -hmm. niin mainitsit nämä väkivaltavideot tai kidutusvideot, mm -hmm. jotka on nyt jotenkin mm -hmm. jopa niinku yleisiä. Kyllä. Niitä on tuolla nuoret valikoi uhriaan ja hakkaa, nöyryyttää, saattaa riisuttaa alasti siellä ja sitten pahoinpidellään, nöyryytetään ja levitetään näitä videoita. Että siellä on semmoisia, jokin ohjaajat on nähnyt videoita, joissa on 30 000 katselukertaa. Että ne leviää todella laajalle. Ja sitten nämä nuoret katselee niitä ja sitten tulee vähän niin arkipäivää sitten mm. joillekin nuorille. Että se ei ole enää niin kun, siinä ei ole ikään kuin mitään väärää. Mm. Se on normaalia. Mitä Frans siinä nyökkäilee vieressä? Mm. No voin hyvin kuvitella sen, että, että nämä videot leviää ja se on, mm. ehkä se ilmiö on myös siinä, että se on aika julmaa se väkivalta, mitä, mitä mm. niin kuin nuoret harjoittavat toisiaan kohtaan. Ja nyt on hyvä sanoa, että se some ei tietenkään ole niin kuin se yksittäinen juurisyy, joka mm. tässä nyt, mm. nyt sitten olisi kaiken taustalla, mutta kyllä se mahdollistaa hyvin paljon nuorten lisää nuorten pahoinvointia, erityisesti tätä väkivaltaa, ja ehkä mm. jollain tavalla tuo sen lähemmäs, mm. ja myös ikään kuin normalisoi sitä, että tällainen käyttäytyminen on normaalia, ja se, että nuorella on vaikka puukko mukana mm. ja, ja nöyryytetään toisia ikätovereita. Niin ehdottomasti some on yksi iso asia siinä taustalla, minkä takia nuorten pahoinvointi on sellaisella mm. tololla, kuin se tällä hetkellä on. Mm. Mä kysyn sulta, Katarina, tässä vaiheessa, että mitä sinä ajattelit nyt, kun sinä kuulit tuosta Viertolan kouluampumisesta? No, ensinnäkin en halunnut eka lukea asiasta, koska se todellakin tuo niitä vanhoja muistoja mieleen, mutta sitten kun alkoi kuulla, että siellä on kuollon uhri, niin totta kai se on yhteiskunnallisesti iso asia. Mutta jotenkin aivan todella järkyttävää, että on niin nuori. Jotenkin mm -hmm. ei ajattelisi, että noin nuori edes ajattelisi mitään tämän tyylistä, että voisi ampua jonkun. Kyllä. Non-Fighting Generation on ilmeisesti joutunut lyhentämään näiden nuorten tapaamisten pituutta. Minkä takia? Joo, joo ne on lyhentynyt niin se yhden tapaamiskerran sen takia, että monet näistä nuorista, jotka ohjataan, he ovat varsin kärsimättömiä ja keskittymiskyky on sen verran heikompi kuin mitä takavuosina, että ohjauskertojen pituutta on lyhennetty, mutta vastaavasti lisätty ohjauskertojen määrää. Aivan. Ja keskittymiskyvyn heikkeneminenkin näkyy tässä nyt sitten. Se näkyy ihan selvästi. Että. Ja, että. myös eikö masennus ja ahdistus on lisääntynyt nuorten keskuudessa. Millä Kyllä. aikavälillä? Meillä on kouluterveyskyselystä. Vankkaa näyttää siitä, että masennusoireilu ja erityisesti ahdistusoireilu on lisääntynyt. Ja nyt siis erityisesti nuorten tyttöjen keskuudessa. Ää, nyt en muista tarkkaan, mistä asti tätä nousua on ollut, mutta Ennen koronakriisiä ja, ja koronakriisi entisestään pahensi tätä. Mm. Ja nyt viimeisimmistä tuloksista tiedetään, että se ei ole tullut sieltä alas, vaan se on jatkanut kasvuaan. Mm. Kyllä tämä nuorten ahdistuneisuus nimenomaan tuntuu olevan yksi iso asia tässä ajassa. Ja se varmaankin kertoo siitä, että meidän aika on tosi, tosi monimutkainen ja, ja tota, nuoret ei pysty samalla tavalla keskittymään niihin. Mielenterveyden peruspalikoihin, esimerkiksi nukkumiseen, hyvään ravintoon, sosiaalisiin suhteisiin. Meillä on algoritmeja, jotka varastaa tarkkaavaisuuden koko ajan. Meillä on vaatimuksia koulussa, meillä on vanhemmat kovilla. Yhteiskunta on tosi hektinen ja meillä on tosi, tosi karmeita sotauutisia jatkuvasti ja, ja muita kriisejä. Mm. Ja tämä kaikki vaikuttaa tosi, tosi vahingollisesti joidenkin nuorten mielenterveyteen. Mm. Näkyykö se esimerkiksi itsemurhien määrässä? Hussin tiedotteen mukaan viimeisen kymmenen vuoden aikana tämmöiset lääkeyliannostukset on tup, äh, muistaakseni kaksinkertaistuneet. Ja tässä taas huomataan tämä trendi nimenomaan tyttöjen osalta. Eli tämmöiset mm. itsemurhayritykset on lisääntyneet. Samoin sekaisin niistä, niin kuin mainitsinkin jo, niin me tiedetään, että nämä itsetuhoiset yhteydenotot on, on lisääntynyt. Mm. Nyt en tarkkaan muista ulkoa itsemurha, itsemurhien lukumäärästä. Muistaakseni siellä, siellä onneksi saattaa Muistaakseni olla se tilanne, että nuorten itsemurhakuolemissa ei ole kasvua, mutta huono uutinen on toki se, että jos meillä on silti paljon itsetuhoisia nuoria, ja toki jos tällainen kehitys meillä säilyy pitkään, niin voi olla niin, että jossain kohtaa se myös sitten vaikuttaa siihen, että nuorten itsemurhakuolemia tulee lisää. Keitä nämä väkivaltaisesti oireilevat nuoret ovat? Mitä heistä voi sanoa sitten näin ryhmänä? No siellä on taustalla kyllä niin, kuin niin monta tekijää, että ei voi sanoa, että siellä olisi yksi yksittäinen tekijäryhmänä. Aika paljon voi sanoa, että näillä suurimmalla osalla on perhetaustassa jotakin. Että siellä on sosioekonominen tausta on jotenkin heikko. Siellä on myös hyvin paljon meillä näitä lastensuojelun joko huostaan otettuja tai sitten että heillä on avohuollossa asiakkuus, että mm. se ryhmä on kasvanut tosi paljon. Mutta sitten mikä siellä hyvin monilla näkyy, niin on se, että heidän on niin identiteetti kadoksissa. Että he ei oikein tiedä, että ketä he on, mihin he kuuluu. Ja silloin he on aika helppoja niin uhreja tämmöisille ryhmille, jengeille, porukoille, jotka sitten kasaa sitä porukkaa ympärillä, jotka tekee erinäköistä väkivaltaa, myös omaisuusrikoksia, mm. niin se on, että silloin nämä tämmöiset vähän ehkä nuoret, joilla, jotka etsii hyväksyntää, niin he lähtee helposti sitten. He saa sieltä mm. siltä porukalta hyväksyntää ja silloin he lähtee mukaan, koska he ei oikein tiedä, mihin he kuuluu. Mm. Katarina, mitä sä ajattelet tästä nuorten, nuorten mielenterveyskriisistä? No, nämä luvut järkyttää todella paljon mm. ja just kuuntelin äh, häntä ja mietin mm. että kuinka tärkeä just vaikka perhe on tai harrastukset mm. on tai just ravinto, mm. nukkuminen. Mm. Et se kun löytää vaikka joku kivan harrastusporukan, mistä mm. saa sitä mm. hyväksyntää ja tukea, mm. niin se on, sekin on varmaan tosi tärkeää. Mm. Mm. Ilmeisesti siis Pohjoismaissa väkivallan lisääntyminen näkyy erityisen paljon. Pitääkö sitä paikkaansa ja mistä se johtuu? Joo. Nyt en osaa sanoa lukuja tuolta Joo, muualta ja. maailmasta, mutta kyllä se niin kuin ainakin meillä, niin se on todella, ja kyllä naapurimaata Ruotsia kun niin. seuraa, niin siellä se on lisääntynyt kanssa. Niin, no mitä syitä tälle sitten voi olla? Mitä ne on ne syyt? Mainitsit tuossa tuon someen. Mm. No tämä nuorten, jos puhutaan niin pahoinvoinnista yleisesti ja, ja se käsittää, käsittää niin monia eri asioita, niin siellä taustalla on tylsästi sanottuna monia eri asioita. Ja kyllähän tässä on myös niin kuin kansainvälistä trendiä havaittavissa, että ei Suomi ole ainoa maa, missä nyt nuoret oireilee. Äh, mutta yksi, minkä nyt voisin nostaa esiin, on se, että, että tietysti silloin kun nuorilla on tällaista oireilua, niin silloin myös Heillä on kysyntää erilaisille palveluille ja kyllä meillä on valitettavasti monilla alueilla se tilanne, että perustasolla nuorten on hankalaa saada apua esimerkiksi koulukuraattorilta, koulupsykologilta tai, tai muuten niin perustason mielenterveyspalvelua. Et pelkästään tämä on yksi sellainen asia, joka niin kuin entisestään hankaloittaa tätä tilannetta, että et meillä niin kuin nuorille ei ole riittävästi palveluita. Kyllä, mutta josta, kun ne nuoret niitä palveluita nyt selkeästi hmm. tarvitsevat hmm. enemmän kuin aikaisemmin, niin mistä se johtuu? Mistä se johtuu, että meidän nuoremme voivat aiempaa heikommin? Hmm. No, yksi syy siellä varmaan on ihan lähtee sieltä perheestä, että sitä kasvatusvastuuta jotenkin ei ole kaikissa perheissä tunnistettu. Ja kun ei eroteta oikeata väärästä, niin sitten voi ajautua ties mihin ei ole sellaista moraalista kumpassia, eikä ole semmoisia arvopohjaa, minkä päälle rakentaa. Niin, mikä se kysymys olikaan? Että mistä tämä nuorten niin, johtuu, ei tietenkään niin. yhtä, yhtä ei ole yhtä ainoata syytä, vaan se on monisyinen Joo. ja erittäin, erittäin mm. niin monipuolinen mm. ongelma. Mm. Mutta että minkälaisia syitä siellä taustalla voi olla? Joo, mutta no, tämä on yksi tosiaan, että siellä... Kasvatusvajetta on mm -hmm. paljon ja sieltähän se niin kuin varmasti lähtee. Siellä on perheitä, ja tosiaan, joissa nämä lapset ei saa sitä tarvitsemansa hyväksyntää, mitä kaikki lapset ja kaikki ihmiset tarvitsevat. Tämä on niin kuin ainakin yksi, minkä meillä näkyy työskentelyssä hyvin. Mm -hmm. et nämä on... Nämä nuoret, joilla on väkivalta taustaa, niin sanotaan, että 99,5 prosenttia kokee itsensä aika arvottomaksi. Et, se on siellä ei ole saatu sitä arvostusta, mitä tarvitsee. Miten se esimerkiksi koronakriisistä on puhuttu, että se on myös tietysti niin kuin pahentanut nuorten, mm -hmm. nuorten ahdistusta? Miten mm -hmm. se tämän? No meillä, mä sanoisin, että se ei kuitenkaan se koronakriisi ole sellee, että nuoret ei ole itse nostanut sitä koronakriisiä erityisesti esiin. Et, et sitä on tietysti ehkä helppo sanoa, että kor kaikki johtuu koronasta, mutta mun mielestä se ei ole näin, että se, meilläkin alkoi kasvua noissa yhteydenotoissaan niin vuonna 2019 ja silloin ei vielä koronasta tiedetty mitään. Mm. Se on varmaan ehkä joidenkin kohdalla sitä ahdistusta pahentanut, mutta se ei ole mikään yksittäinen tekijä, mikä niin kuin Frans sanoi, että tekijöitä on tosi paljon siellä taustalla. Kuinka paljon teillä näkyy asiakkaissa maahanmuuttotaustaisuus? Mm -hmm. Pääkaupunkiseudulla niin yli 50 prosenttia on taustaisi. Mm -hmm. Niin, mitä syitä sinä, sinä tähän voit lisätä? No mä ehkä lisäisin vielä sen, että, että oikeastaan meidän koko yhteiskunta ja kulttuuri on tällä hetkellä aika yksilökeskeinen ja, ja myös aika väkivaltakeskeinen. Että kyllähän se sieltä tulee aika vahvasti mm -hmm. nuorille. Ää, myös puheet on aika kovia nykyään yhteiskunnassa. Ihan mietin meidän aikuisten mm -hmm. käyttäytymistä somessa. Ää, aika aika Ajan kuva on se, että se joka sanoo kaikista napakammin ja mm -hmm. ilkeimmin saa aika mm -hmm. paljon huomiota ja mm -hmm. kyllä kaikki tämmöiset vaikuttaa mm -hmm. siihen, että että miten, miten nuoret kohtelevat myös toisiaan, että se mitä aikuiset edellä, niin kyllä se myös, myös niin kuin nuoret perässä. Mm. Että kyllä tämä on niin kuin isompi tämmöinen mun mielestä ympäristöön liittyvä, liittyvä kysymys, mm. missä ihannoidaan myös tämmöistä yksilön suoriutumista, ja se myös mm. ehkä haastaa myös sitä nuoren identiteetin mm. kehittymistä, koska sä voit nykyään olla periaatteessa mitä vaan, mm. ja, ja silloin se myös saattaa tuottaa ahdistusta. Niin. Sanoit, että pääkaupunkiseudulla yli puolet on maahanmuuttajataustaisia. Onko nämä maahanmuuttajataustaiset nuoret, onko heidän niin tavallaan toimintansa erilaista kuin su su suomalaisten? No siellä näkyy enemmän vielä tämä identiteettikriisi, että, tai se, että identiteettiä ei ole niin kuin löydetty. Että siellä on kahden kulttuurin vaikutuspiirissä eikä oikein sitten tiedä, että mistä mm -hmm. omaksuu mitäkin piirteitä ja siellä tosiaan se identiteetti on niin enemmän esillä kuin suomalais, kantasuomalaisilla. Ja siellä on sitten myöskin se, että nämä maahanmuuttajataustaiset niin helposti sitten omia ryhmiään ja liikkuvat yhdessä ja samoissa porukoissa. Ja Ehkä sieltä sitten tulee esimerkiksi nämä katujengit, että siellä on varmasti koettu rasismia jossain vaiheessa elämää ja niin se taas siihen itsetuntoon vaikuttaa ja itsearvostukseen. Niin näistä lähtökohdista siellä sitten varmaan nämä maahanmuuttajataustaiset, ne on yliedustettuna. Kyllä. Tietysti ää, älykännyköistä ja sosiaalisesta mediasta puhutaan tosi paljon, ja mekin ollaan jo tässä puhuttu, mutta että esimerkiksi yhdysvaltalainen sosiaalipsykologi Jonathan Haidt on kirjoittanut tämmöisen tuoreen kirjan, joka on ilmestynyt, Anxious, Anxious Generation, eli, eli tuota, ahdistunut sukupolvi, mm -hmm. jossa hän itse asiassa syyttää aika lailla kännyköitä ja älykännyköitä, mm -hmm. juuri sosiaalista mediaa tästä nuorten mielenterveyskriisistä. Niin, tuota, mikä se on se sosiaalisen median ja älykännyköiden? osuus, kun nuoret siellä kuitenkin niin aika lailla äh, viettää mm. saman verran aikaa, kuin me aikuiset tehdään töitä viikossa. No kyllä se osuus on mun mielestä olemassa, et, et tietysti, no en ole lukenut tätä kyseistä kirjaa, on kuullut siitä Just, ja, ja sitähän on myös kyllä kritisoitu, ähm, mutta mun mielestä niin ratkaisu ei voi olla se, että et eihän meillä ole sellaista vaihtoehtoa, että nyt niin peruutettaisiin aikaan ilman älypuhelimia tai nettiä tai, tai mitään, et eihän mm. se ole niin millään mm -hmm. tapaa realistista, mutta kyllähän meillä on tapahtunut ikään kuin semmoinen ilmiö, että meillä on tullut some, netti, kaikki se on niin kuin pikkuhiljaa vyörynyt meidän päälle, eikä me olla oikeastaan niin kuin mietitty sitä, että miten sitä pitäisi rajoittaa ja ennen kaikkea mitä se tekee lasten ja nuorten hyvinvoinnille ja mielenterveydelle. Että et, kyllähän siinä on niin, niin käynyt, että ne on niin tullut ja vallannut meidän arkea ja, ja nyt me sitten niin pohditaan, mm -hmm. että no, pitäisikö siinä, sille sitten jotakin tehdä, niin aivan varmasti kyllä täytyy. Ja kyllä meillä alkaa olla aika vakuuttavaa näyttöä siitä, että lapsille ja nuorille niin, tota, ehdottomasti täytyy, täytyy olla rajoituksia sen suhteen, että kuinka paljon hen, he saavat digirasitusta mm -hmm. arjessa. Mm -hmm. Miten sinne näet nämä some- ja kyllä, Joo, kyllä se varmasti vaikuttaa. No sieltä tulee tietysti sitä semmoista kärsimättömyyttä, lyhytjänteisyyttä. Sitten myöskin niin sinne on helppo paita ja sanoisin, että se yksinäisyys saattaa olla, että se on lisääntynyt tässä nykypäivänä sen takia, että meillä on älykännykät, joilla voi pitää yhteyttä muihin, mutta sinne niin kuin kadotaan sinne someen mm. ja silloin se yksinäisyys niin voi olla sellainen tekijä, mikä sitten lisää sitä myös sitä väkivaltaa, kun ei ole niitä mm. kaverikontakteja sillä tavalla. Kyllä. Yksi hyvä esimerkki oli tässä, niin yksi ohjaaja sanoi just viime viikolla, että oli ollut yläastiikäinen tyttö, joka oli sitten tietystä syystä jäänyt poliisi oli vienyt häneltä kännykkän tutkittavaksi, niin hän oli sanonut, että se oli tosi hyvä juttu, että hän on ollut viikon ilman kännykkää. Ja nyt hän juttelee vanhempien kanssa iltaisin, ennen hän se meni huoneeseen ja seikkaili somessa. Mm -hmm. et, kyllä. Et siitä voi olla niinku hyviäkin. Että kyllä toi esimerkiksi kertoo se, että kyllä nuoret loppujen lopuksi kaipaa sitä, niitä kontakteja niin vanhempiin muihin aikuisiin kuin toisin nuoriin niitä ihan kasvokkaisia kontakteja. Kyllä, se on hurjaa, että siinä vaiheessa tosiaan jutellaan vanhempien kanssa, <coughs> kännykkä viedään pois. <tos> <tos> nyt tämä Jonathan Hyde hän haluaisi kieltää kännykät alle 15-vuotiailta, <coughs> tai älykännykät juuri. niin uskotteko te, että tämmöinen jossain vaiheessa tulee? Kun tämä keskusteluhan <coughs> nyt vasta oikeastaan on käynnistynyt. Vaikea sanoa, mi miten, miten konkreettiselta ja tuo ehdotus vaikuttaa, mutta Ö, nythän on keskusteltu siitä, että pitäisikö kouluissa nimenomaan kieltää kännyköiden käyttöä. No, henkilökohtaisesti ajattelen, että kyllä se on oikeasuuntainen toimi. Mm. Mitä sä ajattelet? Joo, no, just se, että kouluissa pitäisi kieltää ja rajoittaa sen käyttöä, niin se on varmasti hyvä, mutta en, mä, mä en oikein usko, että sitä voidaan kokonaan kieltää. Mm. Niin, ikärajat. Mikä hmm. siihen on tämä Jonathan ehdotus? Hmm. Mikä olisi yksi yksittäinen toimi, joka yhteiskunnan pitäisi tehdä? Yksittäinen toimi on. No mä palan, kaikkein tärkeä. No kyllä, mä palaisin tässä nyt ehdottomasti siihen ennaltaehkäisyn tärkeyteen. Et nythän me ollaan puhuttu paljon siitä, että mitä on tehty, kun meillä on jo tämmöinen tragedia, hmm. mitä ei missään nimessä olisi saanut tapahtua. Niin ehdottomasti nyt täytyy laittaa paukut siihen, että näitä ei pääse tapahtumaan. Me päästään käsiksi näiden nuorten ajatuksiin ja pahan oloon mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Ja tässä ei voi olla kommentoimatta nyt politiikkaa, koska ensi viikolla on hallituksen kehysriihi. Ja siellä on valitettavasti huolestuttavia signaaleja siitä, että, että siellä tehdään päätöksiä, jotka tulee heikentämään nuorten mm. hyvinvointia. Hallitusohjelmassa on paljon hyviä kirjauksia mielenterveyteen liittyen, mutta esimerkiksi nyt mediatietojen mukaan ollaankin peruuttamassa lasten ja nuorten terapiatakuusta, että sitä myöhäistetään. Järjestöt, jotka nimenomaan tekee sitä ennaltaehkäisevää matalan tai kynnyksettömän äh, apua ja tukea, jota meidänkin mm. molempien järjestöt tekevät, niin ollaan leikkaamassa 100 miljoonaa euroa, mikä on neljäsosa rahoituksesta. Ja ei se ole pois järjestöiltä, vaan se mm. on pois ihmisiltä, keitä me autamme. Mm. Eli nimenomaan tämä ennaltaehkäisy täytyy laittaa nyt kuntoon pikaisesti. Mikä on yksi yksittäinen tärkein toimi, mikä pitäisi tehdä? Tuo on kyllä niin vaikea kysymys, että semmoista yksittäistä ei oikeastaan ole. Mutta se, mitä tarvittaisiin varmaan, niin on se, että tenkin semmoinen foorumi missä näistä nuorten asioista niin keskustellaan enemmän, missä on eri asiantuntijoita, niin sitten varmaan löydetään niitä keinoja yksittäisiä keinoja ei varmasti ole, mutta monet tekijät ja monet keinot siellä mm -hmm. vaikuttaa. Katarina Francia Tuijaleena, kiitos oikein paljon haastattelusta ja tärkeä aihe tämä keskustelu varmasti jatkuu ja Kiitos oikein paljon myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!